Kiva tasainen savuputki tulee tuohon, kun Top Fuelillä vedetään. Olihan muuten hieno. Joo. Ja kuulin aikamoisen varikkohuhun, joka ei muuten ole kuulemma ihan niin kuin salaisuuskaan, eli uskallan sen paljastaa. Timo Lehtimäelle on tällä hetkellä, hänellä on 3 Top Fuel Dragsteria. Kyllä, se on totta. 2 on matkalla Suomeen. Että näin. Tällä tavalla, arvoisa yleisö, tämä mies harrastaa. Hänellä on nyt 3 näitä autoja. Ei huono. Näin luulia. Mä parin sellainen suomalaisen uskon riski, jota tuossa tulee. Mä luulen, että se on ainoastaan Amerikassa mahdollista, mutta ei. Se tekee meille täällä Suomessa Timo Lehtimäki. Siellä on Happinaamaria avustajilla maailmanselkkyyksiä renkaita puhtauksia toistaan kerralla pienestä hierosta ja pölystä ja sen sellaisesta. Jani Vaikkonen käy jääkoron lähettäjänä tarkistamassa, että kaikki on sääntöjen mukaan ja hyvin. Ja sen jälkeen ollaan valmiina. Toimitsijat tai tiimin avustajat katsovat, että kaikki on ok. Ja Tuomas Malteriksi tarkistavat päivitetään kaikki on ok. Näin katsotaan oikea linja tuolle lähdölle. Ja näytetään vielä viimeisen käytöt, eli sinne muistetaan tyypitään vähän ne korkeat, mitä luistaa Totoliot ovat. Timo ottaa täyden lähdön puoleen väliin. Ja nyt katsotaan, miten auto menee. Timmisti lähtee. Pientä kuroilua siinä kaasussa, mutta erittäin